Eli tuotteen lisääminen ePages-verkkokauppaan. Eli nyt on kirjauduttu tänne taustahallintaan, kaupan taustahallintaan ja ihan aloitetaan sillä, että lähdetään. Täällä ylhäällähän näkyy sitten tämä menu, eli täältä pystyy hallitsemaan kaikkia kaupan toimintoja. Yleisiä asetuksia, markkinointia, eli esimerkiksi AdWords-kampanjoita, ulkoasu, värien muokkaamisia, logon muokkaamisia, tuoteryhmien hallinta ja sitten on tässä tämä tuotteen hallinta, mitä nyt käsitellään. Ja sitten mennään ihan tuolta voidaan mennä tästä nyt vaikka katsoa kaikki tuotteet ensin. Eli tässä tapauksessa täällä on esimerkki tuotteita laitettu, yksi testituote tänne ja eipä siinä muuta kuin aletaan lisäämään uutta tuotetta. Eli tultiin siis tuotteet, täältä kaikki tuotteet ja tuossa plussan kohdalla niin pystytään tuotteita lisäämään. Eli laitetaan tähän esimerkiksi tuotenumero, se voi olla vaikka 2. Laitetaan tuotteen nimeksi vaikka testi 2. Noin. Laitetaan tuotteelle hinta vaikka 50 €, varastosaldoksi vaikka 5 kappaletta. Sitten painetaan tuolta plussaa. Ei ollutkaan plussaa, kun tallenna. Noin, eli nyt siellä on sitten testi 2-niminen tuote. Niin kuin tässä näkyy, tämä on harmaalla verrattuna noihin muihin. Tarkoittaa sitä, että se ei ole vielä näkyvissä siellä verkkokaupassa. Se liitetään sinne näkyviin, laittamaan ruksi tuohon ja valitaan täältä sitten. On erilaisia vaihtoehtoja. Jos halutaan lisätä sinne tämmöinen uusi merkki, mikä näissä täällä on tähdillä, tai halutaan liittää se johonkin tuoteryhmään. Tässä tapauksessa nyt aloitetaan sillä, että laitetaan se näkyviin. Eli asetan näkyviin ja suorita. Näin se sitten muuttuu tällaiseksi oranssiksi ja nyt se on siellä verkkokaupassa näkyvissä. Mutta tässä tapauksessa meidän pitää nyt ensin käydä laittamassa se jonnekin tuoteryhmään. Eli valitaan taas tämä testi 2 tuote. Otetaan täältä valikosta sitten taas liitä tuoteryhmään. Laitetaan suorita. Jonka jälkeen se sitten kysyy meiltä, että mihin tuoteryhmään se laitetaan. Sitten taas vetovalikosta. Laitetaan se nyt tonne vaikka apteekki-tuoteryhmään. Eli noin. Liitetään se sinne. Tuote liitetty. Nyt ei oikeastaan tarvitse enää tehdä mitään muuta kuin laittaa tuotteelle kuva. Ja tätä tuotetta päästään hallinnoimaan sitten tarkemmin, kun painetaan tästä. Se näyttää ihan ton kädenkuvan, eli tuosta palikasta. Niin, päästään sitten tänne tuotteen hallintaan. Eli tämä on hyvin simppeli. Sitten tässä näkyy tuotenumero taas. Tässä voi valita tuote näkyvissä vai ei. No tietysti halutaan, että se on näkyvissä. Tuotteen nimi. Näitä voidaan koko ajan muokata sitten, jos ollaan vielä sitä mieltä, että ei ollutkaan hyvä. Hinta, tilausyksikkö, verokanta. Valmistaja, jos ei myydä itse valmistamia tuotteita, varmaan ihan hyvä laittaa, kuka sen on valmistanut. Mahdollinen tuotenumero, tuotekoode ja varastosalli. Täällä voi hirveästi muokkailla toimitusajat. Nämä on sitten ihan jokaisen kauppiaan itse valinnaisia hommia. Sitten täältä taas navigoidaan ylhäältä, eli tuotteen kuvaus. Tässä voidaan laittaa esimerkiksi, että testituote on hyvä. Näin, ja sitten tarkemmin, että miksi se on. Testituote on hyvä, koska mitä ikinä sitten sinne haluaa laittaa. Avainsanat, eli kun on verkkokaupassa hakukenttä, niin tänne voi laittaa vaikka testi tai niin kuin koe, niin sitten näillä hakusanoilla se löytää tämän tuotteen. Mikäli sitten on sellainen tilanne, että varastosaldo näyttää nollaa, niin kun sitä yritetään sitä tuotetta ostaa, tänne voi laittaa vaikka, että valitettavasti väliaikaisesti tuote on loppu. Noin. No, sitten aina pitää muistaa tallentaa välissä, eli täällä on tämä tallennakenttä täällä alhaalla.
No, kuvan lisääminen täältä, kuvat, antaa tällaisen nelikentän tähän, eli täällä nyt kerrotaankin sitten luettelonäkymä, eli tämä näkyy ihan siinä, kun kaupassa mennään ja selataan sitten tuotteita, niin siinä näkyy tämä kuva, mikä tähän laitetaan. Suurennettu näkymä, kun tuotteen kuvaa klikataan, niin se tulee suuremmaksi tuohon näytölle, jos siihen halutaan joku kuva. Ei ole pakko laittaa silloin, siitä ei vaan tule mitään kuva. Tietosivu, tarjoustuotenäkymä, eli kaikki nämä periaatteessa kannattaa laittaa sama kuva kaikki näihin sen takia, että kun siellä verkkokaupassa sitten valitaan jotain tuotetta, että otetaan tämä ja katsotaan siitä tietoja, niin se on sitten siistin näköinen, kun se kuva näkyy joka paikassa aina, että mitä tuotetta ollaan ostamassa. Ja sitten on hyvinkin simppeli, että tuosta vaan lataa tiedosto. Tämä nyt täältä vaikka tämmöinen öljyt 3 small testiksi. Laitetaan se sinne. No ei, se tulee sitten siihen kivasti näkyy. Sama juttu vaikka tietosivulle, öljyt 3 small. Näin. Ja se oli sitten siinä. Eli tuotteen lisäys oikeastaan tässä vaiheessa on valmis. Täällä on sitten muita. Täällä voi myös tuoteryhmiä hallita. Niin kuin täällä näkyy, että mihin se on liitetty, ja sitä voidaan sitten täältä vaihdella vielä, jos halutaan. Vaihtoehdoista löytyy. Täällä on niin kuin erilaisia valintoja sitten. Ristiinmyynti, portaalit. Nämä on vähän sellaisia, että näihin voi sitten perehtyä, mutta peruskaupankäynnissä tärkeintä on se, että menee täällä ensin tuotteet. Voi laittaa tostakin suoraan uusi tai sitten tulla tänne tuotesivulle, laittaa tuotenumero, mikä voi olla ihan mitä vaan. Tuotteen nimi, hinta, varastosaldo. Sen jälkeen tallenna, tuote lisätty. Sitten liitetään se tästä tuoteryhmään. Ja sen jälkeen sitten tosta klikataan, niin päästään laittamaan niitä kuvia sinne. Näin yksinkertaista se on. Ja nyt me pitäisi mennä sitten katsomaan, että miltä se näyttää. Eli tämä nappi, muuten tämä sivumuisti punainen täällä, niin sitten kun nämä tuotteet on lisätty, niin muistaa painaa sitä. Niin sitten se näyttää, että ajan tasalla. Ja nyt me päästään tästä esikatselemaan sitä kauppaa. Eli mennään tänne. Ja nyt täällä apteekki-välilehdellä pitäisi löytyä sellainen tuote kuin testi 2. Katsotaan löytyykö. Eli nyt kun se on lisätty viimeisenä, niin se tulee tänne luonnollisesti viimeisenä. No siinähän se on testi 2, hinta 50 €. Tästä lisää ostoskorin voi ostaa. Täältä näytä, me nähdäänkin lisätietoja tuotteesta. Nyt kun me laitettiin sinne toiseenkin paikkaan se kuva, eli sinne tietovälilehdelle, niin sen takia tässä nyt on sit kuva. Mutta jos sinne kaikkiin niihin 4 kenttään sitä kuvaa ei laita, niin voi olla, että se ei tähän sitten tuu se kuva. Samoin jos tuotekuvaukseen ei kirjoita mitään, niin sitten tähän ei myöskään tule mitään. Eli näin. Mutta periaatteessa tämä on sitten niinku tässä ja ei muuta kuin ostoksille.